Diluminiassa luomme LED-teknologian perustuvia ratkaisuja valaistukseen. Tarjontamme lähtökohtana on tarjontamme soveltaminen jokaisen kohteen tarpeisiin valiten sille parhaan ja tehokkaimman ratkaisun. Mikä sitten on Diluminian valaisin? Diluminia asentaa ainoastaan maailman johtavien valmistajien sertifikoituja komponentteja. Mitä tästä seuraa? Valaisimien elinkaari pitenee, joten ne ovat taloudellisempia. Ja totta kai, kaikki tuotteemme ovat turvallisuusstandardien mukaisia ja niillä on eurooppalaisten testauslaboratorioiden sertifikaatit. Diluminia ei pelkästään valmista tuotteita, vaan tekee ne myös mittatilaustyönä. Valmistamme jokaisen ehdotetun valaisinmallin, jos se vain on teknisesti mahdollista, tai jo olemassa olevat valaisimet hyödynnetään uudistaen niiden teknologiaa. Tässä muutamia esimerkkejä tuotteistamme. Valaistavaan kohteeseen ehdotamme asennettavaksi sopivimman yhdistelmän tehoa ja optiikkaa. Päämäärämme on saavuttaa valaistuskohteeseen vaadittu kirkkaus, mahdollisimman suuri tasaisuussuhde ja maksimoida asiakkaan investointi. Kuinka tehokas LED-valaistus on verrattuna vanhempaan teknologiaan? Vertailuissa havainnollistamme, miksi tämä on niin tärkeää. Soveltaen kaikki edut verrattuna olevassa olevaan valaistukseen. Katsotaan käytännön esimerkki. Kaikilla paikkakunnilla on useita erilaisia valaisutarpeita. Korvaaminen LED-valoilla tuottaa jopa 70% säästön energiakulutuksessa nykyteknologiaan verrattuna. LED-valaistukseen käytetyn investoinnin kuoletusaika on lyhyt ja se voidaan kattaa pelkillä energiakulutuksessa saavutetuilla säästöillä. Jos valaisimeen lisätään hämäräkytkintoiminto, nousee säästö energiakulutuksessa jopa 80% nykyiseen kulutukseen verrattuna. Diluminia kehittää älyvalaistusta tarjoten kilpailukykyisen vaihtoehdon juuri teille. Lopuksi näytämme teille esimerkkejä Diluminian valaisuratkaisuista. Kiitos!